Jouni Virtanen, susta on tulossa Suomen ensimmäinen ihmisken. Mistä tämä idea on lähtöisin ja mitä se oikeastaan tarkoittaa? Joo, no siis tämä on sellainen niin kuin mun haave ja unelma ollut ihan lapsesta saakka, että mä oon ihaillut tällaisia barbeja ja sitä symmetriaa, mikä heillä on ja ehkä sitä elämäntyyliä myös, että mitä sä näet kaikista Barbie-leffoissa ja piirtyissä. Tämä voi kuulostaa nyt vähän lapselliselta, mutta sellaista niin kuin tasapainoa ja kaunista ja niin kuin terveellistä elämää, niin se on niin kuin myös se, mitä mä haen tällä, etten pelkästään niin kuin sellaista överiä ulkonäköä. Miten ihmisen päähän tulee ajatus siitä, että sä haluat näyttää Ken Barbilta tavallaan, että pystyt sä jotenkin sen selittämään? Että... Niin, se on tosi jännää, että meille aika monillekin ihmisille tulee tällaisia ajatuksia, että halutaan näyttää joltain tai halutaan olla joku muu ja ei viihdytä omassa kehossamme, että mä oon aiemminkin verrannut niin kuin transsukupuolisuutta esimerkiksi tähän, että meissä on tosi paljon samaa, että me halutaan nähdä sieltä peilikuvasta niin kuin joku toinen tai niin erilainen peilikuva, mitä niin kuin me nähdään tällä hetkellä. Että. Ja että missä vaiheessa sä päätit lähteä oikeasti toteuttamaan tätä prosessia? No siis mä oon tehnyt tätä prosessia henkisesti jo tosi kauan, varmaan mä sanoisin nelisen vuotta, että se on niin kuin se mun isoin prosessi ollut se että mä oon henkisesti tehnyt ja valmistautunut siihen, ja sit mä koin niin kuin ajan olevan niin kuin kypsä siihen. Ja kerro vähän, mitä kaikkia operaatioita sulla on tehty, milloin, minne ja mitä jokainen operaatio on maksanut? Okei, no siis mullahan on tehty tähän mennessä tosi paljon jo kaikkea, että nenä on leikattu, se maksoi noin 4000 ja sitten on kasvoille tehty niin kuin, sanotaan, että yhteensä mennyt kaiken kaikkiaan joku niin kuin 20 000 ja kasvoihin niin kuin, siihen kuuluu kaikki botoksia, täyteaineet ja mesolangat ja kaikki tällaiset. Kasvohoidot totta kai, happukuorinnat, nekin kuuluu siihen. Ja viimitteeksi mulla tehtiin rasvaimo. Mikä on ollut kaikkein kallein noista operaatioista? No nenäleikkaus. Nenäleikkaus ja rasvaimo. Ja milloin sulle tehtiin ensimmäinen operaatio? Taisi olla 2013, niin silloin kävin ottaa huulet niin kuin ensimmäistä kertaa. Mistä sä saat rahaa tällaisiin operaatioihin, jos voit sen kertoa? No, mä en ole mikään rikas ja mulla ei ole mitään sugar daddyä, niin kuin jotkut mediassa huutelee, että oma vaan sellaisen, mutta mä en halus niin kuin kauheasti kommentoida mun raha-asioita, mutta kyllä mä niin kuin olen järjestänyt kaikki. Silleen, että jos mä haluan jonkun, niin sitten mä saan sen. Ja kuinka monta operaatiota tässä niin kun ihmisken muutoksessa tullaan vielä tekemään ja mitä sä arvioit sen kokonaiskustannukseksi? Apua. Mä en uskalla sanoa tai edes ajatella, että mikä se loppusumma tulee olemaan, mutta tosi paljon ja tosi paljon vielä tehtävän. Mä oon ihan todellakin alkutekijöissä, että paljon tullaan tekemään erilaisia kirurgisia toimenpiteitä niin kuin kasvoille ja kropalle. Ja onko yksikään operaatio mennyt millään tavalla pieleen tai kaduttanut, tai onko siitä seurannut mitään komplikaatioita? Ei ole. Ei ole kaduttanut eikä mikään mennyt pieleen tai tullut mitään komplikaatioita. Että mä oon pitänyt sitä niin kuin tosi tärkeänä, että kun saa ne jälkiohjeet kirurgilta ja lääkäriltä, niin sit niitä noudattaa, niin sillä pääsee pitkälle. Toki voi aina leikkauksissa riskinsä ja voi tulla komplikaatioita, mutta mä oon onnekas ja säästynyt kaikilta sellaisilta. Kansainvälisiä esimerkkejä on jonkun verran. Suomessa ei tietääksemme ole yhtään, niin kuinka paljon nämä kansainväliset ihmiskenit on vaikuttanut sun päätökseen? No esimerkiksi tämä Rodrigo on todella tunnettu, että totta kai sieltä tulee inspiraatiota tosi paljon. Mutta kuitenkin mä haluan näyttää niin kuin itseltäni ja niin kuin omanlaiseltani Keniltä, että en häneltä, mutta totta kai sieltä tulee tosi paljon niin kuin inspiraatioa.
hänellä esimerkiksi on lihasimplantteja ja tällaisia, niin oletko ajatellut mennä näin pitkälle? Joo, en mä poissulkenut mitään. Että totta kai hän on, niin kuin antaa inspiraatioa mulle monista eri piirteistä ja asioista, mitä hän on tehnyt. Että en mä poissulje implantteja tai mitään muutakaan. Että pelottaako, että jonain päivänä kadut sitä, mitä nyt tehdään? Ei, niin kuin ei pelota, että kaduttaisi. Että en mä tule katumaan, että tätä on niin tarkkaan mietitty ja vuosia. Että kyllä tämä on ihan niin kuin sellainen toteuttamisen arvoinen unelma. No, mun mielestä se on todella ihaltavaa, että sä uskallat rohkeasti tehdä niin kuin sitä, mitä sä haluat. Mutta mä uskon, että aika monet ihmiset ihmettelee sitä ja tulee varmaan paljon kritiikkiä. Että millaista palautetta sä oot saanut? Tähän mennessä mä oon saanut enimmäkseen hyvää. Että mä saan tosi paljon sähköpostia, mä saan Facebookissa, Instagramissa viestejä, joissa ihmiset kehuu, että vau, sä oot rohkea ja lähdet toteuttaa suunnelmia, että se on tosi niin kuin inspiroivaa. Että, niin, oikeastaan tähän mennessä mä oon saanut enemmän positiivista. Totta kai siellä on aina niitä, jotka niin kuin ei ymmärrä eikä halua ymmärtää eikä välttämättä tarvikaan. Että se on mun elämä ja mun päätös ja mä joudun elää sen kanssa. Ja mitäs sulla on pitkäaikainen kumppani, niin miten hän on ottanut tämän vastaan? Ihan hyvin. Ihan hyvin. Hän kannustaa ja tukee kyllä. Että. Ja missä vaiheessa uskot, että prosessi on valmis? Ja tuleeko se koskaan olemaan valmis? Niin, tämä on hyvä kysymys. Että niin. Mutta siis ainakin näillä näkymin, me ollaan vielä todella alussa ja mä oon todella alussa kaiken niin kuin suhteen, että kyllä tulee menee vielä aikaa. Et en osaa sanoa mitä aikamäärää, että koska tuun olen valmis ja tuunko ole sitä koskaan, että se näkee sitten niin kuin sit myöhemmin. Se jää nähtäväksi. Kiitos. Kiitos. Oikein mun mielestä oli oikein.